Tämä on kertomus Oliverista ja kumppaneista. Voit seurata sitä kirjastasi. Sinun on aika kääntää lehteä, kun kuulet tämän äänen. Ja sitten aloitamme. Kissan poika Oliver istui vilkkaan kadunkulmassa New Yorkin kaupungissa. Se oli yksinäinen ja nälissään. Mikä ihana tuoksu. Hei, tuollahan on nakkikauppias. Samassa kun Oliver lähti liikkeelle, jostakin ilmestyi koira ja asettui sen tielle. Oliver hypähti taaksepäin. Anna minun olla! Vau, wow, ota iisisti vaan, en syö kissoja. Liikaa karvoja nääs. Olen seuraillut sinua ja luulen, että tarvitset tosi ammattilaisen apua. Mitäs tuumit, jos me kimpassa napattais muutama hodari? Oliver nyökkäsi innokkaasti. Koira liikkui autontorvien sykkeen mukaan. Katsohan, pentu. Kaupungilla on oma syke. Kun sä nappaat sen, sä onnistut. Onnistunko? Jes, tappa jepulis. Äkkiä koira alkoi murista. Oliver säikähti ja hyppäsi makkaramyyjän rinnuksille. Sekasoron aikana koira pihisti ketjun makkaroita ja ryntäsi karkuun. Oliver huusi sen perään. Hei, mennään me syömme ne. Koira nauroi ja jatkoi matkaansa. Oliver seurasi sitä vihaisena. Kaupungin toisella laidalla olevassa laivahylyssä koirajoukko vertaili päivän saalista. Suuri tanskan doggi Einstein näytti ylpeänä chihuahualle risaa tennismailla. Tiitto, katsos mitä löysi. Onks toi jotain muka? Tässä, vilkaiskaa fiksu laukku. Bulldogi vilkaisi television ääreltä. Oho, vanha roskaa. Afgaanivinttikoiran Ritu tepasteli Bulldogin luo. No Francis, saiks sä safkaa? Tänä oli sun vuoros hankkia ruokaa. Suoraan en. Francis painoi päänsä nöyrästi alas. Juuri silloin ovi aukeni ja Filuri säntäsi sisään, makkaranoha suussaan. Heippa kaverit! Saanko esitellä teille aterianne hodarit a la Filuri? Tito rynteli innoissaan Filurin ympärillä. Miten sä teit sen, Filuri? Mahtava juttu. 8. Avenuen ja Broadwayn kulma. Filuri saapuu kylmän rauhallisesti. Vastustaja ilmaantuu tosi hullu hirviö. Neulan terävät kynnet, kosteat torahampaat. Se tulee kohti, silmät leiskuen. Äkkiä! Kuuluu räsähdys ja jotakin paiskautui katon läpi. Tito ravasi kehää. Jengisota! Välokaa! Olento ryömi esiin vaatemytystä, mihin se oli lennähtänyt. Se oli Oliver. Se oli tarkkaillut koiria katossa olevasta reiästä. Anteeksi, tahdon vain makkarani. Ritu nauroi. Jaha, Filuri, tämäkö on sun hirviösi? Hei, Filuri, kuule, tsekataan tää iso paha tappajakisu tarkemmin. Tiitto ponnahti kaaressa Filurin selkään. Einstein virnisteli ja hyppäsi päälle. Oi veljet, koirapino! Äkkiä ovi lensi auki ja Oliver pujahti laatikkoon piiloon. Koirien isäntä Pulksi saapui paikalle. Jysky tulee tänne millä hetkellä tahansa. Voi miksi? Miksi mä lainasin karrahaa siltä mieheltä? Nyt se sanoo nitistävänsä mut, jos mä en maksa takaisin. No niin kaverit, missä on päivän saalis? Pultsi tutkiskeli romulaatikkoa ja löysi Oliverin. Kissanpentu! Pitäisikö mun maksaa velkani Jyskylle kissanpennulla? Samalla hetkellä Jysky ilmestyi mustassa loistoautossaan kahden ärisevän vahtikoirensa kanssa. Sinulla on 3 päivää aikaa maksaa minulle takaisin, Pultsi. Taikka muuten joku sinun kaltaisesi saattaa vahingoittua. Yksi vahtikoirista huomasi Oliverin ja sen silmät välähtivät. Se hyökkäsi, mutta Oliver kynsäisi sen huonoa. Koira perääntyi ja lähti. Filuri virnisti ylpeänä Oliverille. Mitäs mä teille sanoin, kuulkaa? Filuri osaa valkata kaverinsa. Pultsi palasi vanhaan laivahylkyyn ja lysähti tuoliin. 3 päivää. En millään saa rahaa kasaan siinä ajassa. Ritu nuolaisi Pultsin poskea ja Francis kiiruhti hakemaan tohveleita. Einstein nouti kirjan. Pultsi alkoi jo tuntea olonsa paremmaksi. Olkoon menneeksi, Einstein. Mä luen sulle, mutta vaan 1 luvun. Olipa kerran koira, jonka nimi oli Tepsun.
Oliver huokaisi, ryömi Filurin viereen ja nukahti. Seuraavana päivänä Pultsi lastasi joukkonsa skootterinsa peräkärryyn ja ajoi keskikaupungille. Filuri, huolehdi sinä tuosta kissasta ja muista. Me tarvitaan rahaa tai muuten. Filuri oli valmis toimimaan. Okei, kaverit. Koitetaan taas safööriä simputusta. Katsokaa tota loistoautoa, joka tulee tuolta. Suunnitelma on tämä. Einstein, sinä hoidat ääniefektit. Tito, sä taas huolehdit elektroniikasta. Kisu, sinä peesaat Titoa ja yrität jälppiä. Loistoauton takapenkillä istui pieni tyttö nimeltään Jenni. Hän luki vanhemmiltaan saamaansa kirjettä. Hän kääntyi autonkuljettajan puoleen. Voi Winston, luulen, että he eivät tulekaan kotiin syntymäpäivikseni. Kun auto kääntyi kulman ympäri, Einstein syöksyi esiin ja törmätä pamautti sen kylkeen. Auto pysähtyi jarrut vinkuen ja Winston hyppäsi siitä ulos. Voi koira parra, mitä minä olenkaan tehnyt sinulle? Sillä välin Tito ryömi autoon ja alkoi käsitellä radion johtoja. Tule tänne, kisu, ja vahtia. Kun Oliver hyppäsi autoon, se töytäisi vahingossa virta-avainta ja moottori käynnistyi. Tito pakeni, mutta Jenni huomasi Oliverin ja nosti sen syliinsä. Voi pikku kisu parka, minä vien sinut meille. Winston nousi jälleen autoon ja he ajoivat tiensä. Tito ja Filuri seurasivat autoa, kunnes se pysähtyi hienon talon eteen. Voihan veljet, Filuri, ne nappasi kisun. Me hommata se ulos sieltä. Älä nyt hopule, Tito, totta kai, jestapa jepulis. Päästyään kotiin, Jenni laittoi Oliverille aamiaista. Sinä raukka taidat nääntyä nälkään. Kas tässä saat käyttää Rosetin ruokakuppia. Hän kaatoi ruuan kultaiseen maljaan. Kun Jenni lähti vastaamaan puhelimeen, pöyheä laventelin sininen villakoira liukui huoneeseen ja katsoi tympeän näköisenä kissanpentua. Tiedetäänkö siinä, kenenkä kuuhosta nyt syödään? Oliver nielaisi tyhjää. Jankun ja onkan nimi on Rosetti. Aivan oikein. Rosetti olen minä ja kurho ja kaikki muukin tässä talossa on minun. Hetkiä myöhemmin Jenni riensi takaisin keittiöön. Tiedätkö mitä, kisu? Minun vanhempani sanoivat, että voin pitää sinut. Eikö olekin ihanaa, Rosetti? Teistä tulee oikein hyvät ystävät. Jenni vei Oliverin hienoon kultasepän liikkeeseen, missä hän valitsi kultaisen riipuksen. Siihen kaverretaan sinun nimesi, Oliver, ja uusi osoitteesi, 1125 5. Avenue. Iltapäivällä Oliver katseli, kun Jenni harjoitteli pianon soittoa. Kissasta tuntui, että nyt se oli jonkun ystävä. Kaikki oli aivan liian ihanaa ollakseen totta. Seuraavana päivänä, kun Jenni oli koulussa, koirat tunkeutuivat taloon ja ryntäsivät Jennin huoneeseen, missä ne törmäsivät Rosettiin. Aha, te rakit tulitte pelastamaan pentunne. Autan teitä ilomielin. Tämä kissa ei sovi tyyliini. Kun Ritu huomasi, kuinka onnellinen Oliver oli nukkuessaan Jennin sängyssä, se tuli toisiin ajatuksiin. Mutta Rosetti oli jo noutamassa Oliveria. Se pakkasi pennun tyynyliinan sisään. No, antaa vetää rakit. Pian käyttäkää paloportaita. Koirat veivät Oliverin takaisin laivahylkyyn. Kun ne päästivät Oliverin kääreistään, se vilkaisi surullisena Filuria. Minä olen siellä tosi onnellinen. Miksi te kaverit haitte minut pois? Hei, eiks tää paikka olekaan sulle enää tarpeeksi hyvä vai? Eiks rakit kelpaa enää kaveriksi? Kyllä, juu. Mä tykkään teistä kaikista, mutta siellä oli yksi pieni tyttö ja Filuri. Minä vaan tahdon sinne takaisin. Hienoa, ei kukaan estä sua lähtemästä. Juuri silloin Pultsi tuli sisälle ja otti kissanpennun syliinsä. Mulla on enää 2 tuntia jäljellä, kisu. Mä en pysty ikänä maksamaan jyskylle. Pultsi huomasi Oliverin kultaisen riipuksen. 5. Avenue. Ai siellä sä oot ollut. Sun omistajas ansaitsee varmaan miljoonia. Pultsi tarttui paperiin ja kynään. Sun riipuksesi antoi mulle loistava ajatuksen, kisu. Ekas näin. Hyvät lemmikin omistajat. Hyvät, rikkaat lemmikin omistajat. Kun Jenni sai Pultsin kiristyskirjeen ja kartan, hän ei hukannut minuuttiakaan. Tule, Rosetti, meidän täytyy pelastaa Oliver. Hän otti vastahakoisen villakoiran mukaansa ja kiiruhti hämärille kujille. Viimein erään kulman takana hän näki Pultsin. Anteeksi, herra, minä olen eksynyt. Katsokaa, olen etsimässä kissan pentuani. Sun kissan pentuas? Missä oli Oliverin rikas omistaja?
Niin, joku varasti sen ja minä toin säästöpossuni saadakseni lemmikkini takaisin. Tässä on kaikki, mitä omistan. Pultsin suunnitelma oli epäonnistunut. Ja tehdäkseen asian vielä vaikeammaksi, pikkutyttö alkoi itkeä. Pultsi otti Oliverin taskustaan. Katsohan tänne. Löysin äsken eksyneen kissan pennun. Ehkä se on sun. Oliver! Samalla hetkellä auto alkoi lähestyä heitä. Se oli Jyski. Auto ajoi aivan lähelle, ovi aukeni ja Jenni vedettiin autoon. Älä pelkää, tyttöseni. Vanhempasi maksivat paljon sanakseen sinut takaisin. Oliver katsoi, kuinka auto kiisi pois. Ne veivät Jennin! Mutta Filuri ja koko jengi oli jo ryhtynyt toimeen. Älä sure, Kisu. Tyttö on sun ystäväsi. Niinpä me pelastetaan hänet. Oliver, Rusetti ja koko jengi seurasi Jyskyä hänen varastolleen, missä ne jäivät oven ulkopuolelle. Ne näkivät, kuinka Jenni istui toimistossa tuoliin sidottuna Jyskyn katsellessa häntä. Kun hän lähti hetkeksi pois, Filuri tönäisi Francisia. Sä meet ensiksi sisälle ja pidät silmällä monitoreja. Varmista, että se reitti on selvä. Hetkeä myöhemmin Filuri ja muut livahtivat toimistoon. Oliver hyppäsi Jennin syliin. Voi Oliver! Koirat aukaisivat tytön köydet ja kiiruhtivat lastausovelle. Mutta kun he avasivat sen, seisoi Jyski ulkopuolella. Juhlat ovat ohi, koirat! Samassa kuului moottorin putputusta. Hyvätkää messiin! Se oli Pultsi skoottereineen. Hän kiihdytti konetta ja skootteri ampaisi yllättyneen Jyskyn ohi matkaa. Hei, Jenni, varokaa päitänne. Me lähdetään kaahaamaan maanalaseen. Rusetti katseli kauhuissaan, kun Pultsi lasketteli maanalaisen sisäänkäynnistä alas ja suoraan junan kiskoille. Mutta kun skootteri sai vauhtia, Pultsi katsahti taakseen. Jyski on kannoillamme. Sen auto törmää meihin. Jenni, varo! Yhteen ajossa Jennille nähti Jyskyn auton konepellille. Oliver ja Filuri hyppäsivät autoon auttamaan häntä. Kylmä viiva vihelsi heidän korvissaan, kun he kiisivät Brooklynin sillalle. Jenni piteli kiinni Jyskyn auton jäähdyttimen koristeissa. Tuolta tulee juna! Suoraan meitä päin! Herra Pultsi, auttakaa! Pultsi nojautui taaksepäin ja onnistui kiskaisemaan Jennin takaisin skootteriin. Samalla hetkellä hän ohjasi skootterinsa sillan kaiteelle ja juna suhahti ohitse. Jenni kirkaisi ja peitti kasvonsa. Juna törmäsi Jyskyn autoon, joka vajosi jokeen Oliver ja Filurin mukanaan. Koirat tähystelivät sillalta veteen, mutta ne näkivät vain kuohuvaa vettä. Kului monta hetkeä. Sitten ne kuulivat ääntä takanaan ja Filuri astui esiin pimeydestä. Se piteli hampaissaan velttoa elotonta kissanpentua. Jenni kiirehti heidän luokseen. Oliver, toivu, minä pyydän. Pikkuinen pentu avasi hitaasti silmänsä ja katsoi Jenniä. Jenni syleili Oliveria. Voi Oliver! Seuraavana päivänä koko jengi kutsuttiin Jennin taloon syntymäpäiväjuhliin. Kun Jenni oli kiittänyt lahjoista, Oliver seurasi Filuria ulos. Kiitos kaikesta, Filuri. Pidäpäs huolta itsestäs, pentu. Ja jos joskus satut tarteen jotain, sä tiedät, mistä sä mut löydät. Oliver hymyili ystävälleen. Jesta, päjepolis! Kadun
ja kaupunkini rytmi kai kerran simahtaa. Taas haltuusi saat biitin, sä vain laulaa saat. Ei nyt siis surra, ehe, ei painu pää. Vaikka en saa pyrkataan, oi, kun kadut nää mulle jää. Ei nyt siis surra, ei painu pää. Näin vaan jammaa täällä, ja kadut nää mulle jää. Sä oot fiksuksi jää. Ja kaikki mustat tykkäävät on oikein fiksu niin. Ei